Anni Harjunen, Lännen ykköspalkinto, 2 lyötyä. Millainen matsi oli tämä B-tyttöjen Itä-Länsi? No oli kyllä ihan hyvä matsi, että ulkopeli oli tosi hyvä molemmilta joukkueilta, sen takia oli varmaan niin vähän juoksuneenkin sitten tämä. Kerropa vähän niistä sun kahdesta lyödystä juoksusta. No eka jakso lopulla oli 0-0 tilanne vielä ja saatiin sitten ajotilanne siihen ja otettiin aika lisää ja muistin sitten Kaijasinko Pete oli sanonut mulle tälleen, että hän tarjoi mulle illan limsa tai jonkun muu juoma sitten, jos lyö kääntönäppiä se onnistuu ja sitten nämä joukkuekaverit yllytti vielä lyömään ja sitten se meni ja sitten tuli juoksu. Yes. Minkälainen tapahtuma tämä oli näin muuten? Lauantai-aamu ja ihan hyvin yleisöä ja sää hellii kyllä. No on tämä kyllä ollut tosi hienoa, että pääsi just viimeisen junnuvuoteen vietän mukaan tämmöiseen tapahtumaan. Koska sut nähdään naisten Itä-Lännessä? Jaa, voidaan katsoa sitten pari vuoden päästä. Silloin vaikka sitten. Miten tämä sarjakausi on tähän asti mennyt sun omalta osalta? No B-tytöissä me ei päästy jatkosarja, oli vähän tuommoista ongelmaa, oli vähän sopimusongelmia, niin menetettiin pisteitä, mutta sitten naisten kanssa jatkuu sitten kausi. Toivotaan, että ihan siinä finaalipeleihin asti. Niin sä pelaat molempia, niin otteluita kertyy aika rutkasti. Miten? Mahtuuko kesään mitään muuta kuin pesistä? Mahtuu. Kyllä sitä mahtuu hyvin.